Moikka Puutarha 49 ja tervetuloa uuden puutarhavideon pariin. Aika kesäisissä tunnelmissa saadaan olla jälleen kerran. Nyt on ollut hellemekko-kelit, sortsikelit. Ihan mahtavaa, ollaan päässyt todellakin kunnolla tekemään puutarhahommia. Ja koska viimeksi esitimme kysymyksen videossa kysymyksiä ja vastauksia, eli Q&A-videossa siitä, että olisiko sellaiset kivat jatkossakin, niin tässä me ollaan. Ajateltiin tehdä toinen jakso ja toinen video näihin kysymyksiä ja vastauksia. Niitä on tullut ihan runsaasti ja itse asiassa aika mielenkiintoisia kysymyksiä olette osannut esittää. Ja jälleen kerran sanottakoon, että tässä vastataan muutamiin kysymyksiin ja niitä voi meille laittaa alle sinne kommentteihin tai lähettää muuta kautta Instan tai vaikka sähköpostin välityksellä. Aika paljon puutarhahoidossa herää kysymyksiä itsellekin aika usein, kun tekee asioita. Kaiken näköisistä asioista haluaisi tietää lisää ja itse asiassa ehkä eniten sitä, että miten muut tekee. Niin. Mä itse asiassa ajattelin aloittaa tämän kysymällä sulta, Henri, että mitäs meille kuuluu, mitä me ollaan tehty viime aikoina puutarhassa? Mehän ollaan sekä täällä maalla että kaupungissa niin tämän kevään tulon myötä niin aktivoiduttu melko lailla, sanoisinpa jopa mielipuolisesti välillä, että ollaan perustettu kukkapenkkiä ja ollaan tietysti siivottu talven jälkiä. Ollaan jo istutettu sipuleita ja porkkanoita, laitettu siis kasvimaata kuntoon. Me ollaan lannotettu. Pavut on kylvetty esikasvatukseen, kesäkurpitsat, yrttejä, gladiolukset ja daaliat on nyt siirretty lopullisiin kasvatusastioihin ja lopullisille paikoilleen. No sitten tietysti tämä kanojen tulo viime viikolla oli ihan mahtava, eli jokapäiväinen rutiini on nyt sitten niiden hoitaminen. Okei, no se kanalan rakennushomma oli oma juttu. Sitten me ollaan kunnostettu maakellaria syksyä varten. Et kyllä täällä puutarhassa on tapahtunut sekä täällä maalla että kaupungissa niin itse asiassa tosi paljon jo. Näin keväällä on into liukassa näissä hommissa. Kyllä. Lähdetään sitten ensimmäiseen teiltä tulleeseen kysymykseen. Tämä oli itse asiassa ihan kiva. Tässä joutui itsekin pohtimaan asiaa. Kysymys kuuluu, mikä innoitti teidät oman YouTube-kanavan perustamiseen? Mehän vuosia kirjoitettiin sitä puutarhablogia. Niiko, ensi vuonna taitaa tulla 10 vuotta itse asiassa. Joo, ja jossain vaiheessa sitten niin ajateltiin, että olisiko kiva dokumentoida myös sitä omaa tekemistä näin videoille. Joo, ja tietysti YouTube on paljon uudempi formaatti ylipäätänsä kuin toi noi blogialustat, että tämmöinen teknologinen kehityskin siinä siivitti. Mutta toki ainakin mä itse mietin sitä, että haluanko mä niin kuin näyttää omaa pärstään, ja jotenkin semmoinen tietynlainen yksityisyyden menettäminen oli asia kyllä, jota tarvii eri lailla pohtia. Ja videossa on niin kuin, kyllä mä sanon itse, että mä tykkään puutarhaohjelmia katsoa, että siinä on aina se, että tavallaan liikkuva kuva ja ääni antaa paljon enemmän. Onhan tässä niin kuin, kyllä se kuva tuo sitten sen, että siinä näkee miten joku toinen tekee samoja asioita, mitä itse tekee. Ja siitä tulee dokumentoitua sitten sitä omaakin tekemistä ja voi sitten palata niihin videoihin vuosien jälkeen ja katsoa, että miten asiat on edistynyt sen työn jälkeen. Joo, ja se, että mikä innotti, niin ehkä se sitten on sitä kokeiluhalua. Että mehän perustettiin meidän kanava jo muutama vuosi sitten ja ihan ehkä voisi sanoa, että just vähän enemmän koeluontoisesti. Tehtiin sinne sisältöä ja videoita ja vähän niin kuin harjoiteltiin ja kokeiltiin, koska esimerkiksi tähän kuvaamiseen liittyy kaikki välineistö, editointi, kaikki semmoinen, niin olen sen ihan itse omin pikkukätösin tekemällä opetellut.
että siinä on tosi paljon ehkä semmoisia nimenomaan tekniikkaankin liittyviä asioita sitten erilaisia kuin tuohon perinteiseen blogimaailmaan, mutta viime vuonna me oikeastaan mietittiin sitä juttua ekaa kertaa ehkä enemmän suunnitelmallisesti, ruvettiin pohtimaan ja ajateltiin, että kokeillaan nyt viime vuonna, nyt kokeillaan, että jos me tehtäisiin niitä, että löytyykö sille kiinnostusta ja ikään kuin tilausta. Ja toisaalta me halutaan kertoa, miten me tehdään puutarhahommia ja mitä tehdään missäkin vaiheessa. Ja toivotaan, että niistä on paljon iloa sitten teille, katselijoille. Sitten tietysti korona-aika ehkä myöskin siivitti, että on ollut tietyssä mielessä sitä aikaa, kun meillä työmatkustamiset ja tämmöiset on poissa. Ja tähän kauteen sitten päätettiin lähteä vielä pikkasen tarmokkaammin näiden videoiden suhteen, että ollaan lupauduttu sen tyyppiseen ajatukseen, että pyritään siihen, että kerta viikkoon video ja sillä ollaan toistaiseksi mentykin. Joo. Mutta kokeiluhalu, näin mä sanoisin. Kyllä. Puutarhahulluus velvoitti. Sitten meiltä oli kysytty, että miten meidän ämpäriperunat voi. Dadaa, minäpä näytän. Hyvin voi. Tässä on yksi mallioppilas. Perunanvarret on kasvanut todella korkeiksi jo. Kukkia ei vielä näy, mutta uskon, että satoa saadaan kohta puoliin. Vähän on lisätty multaa. Perunaa nyt ei ole juuri kasteltu, ei se sitä oikein vaadikaan. Mutta välillä on lorauteltu vähän vettä sinne sekaan. Mutta ämpäriperunat siis on tässä kunnossa tällä hetkellä ja näitähän löytyy sitten muutama ämpäri. 4 ämpäriä vai 5 ämpäriä. Että odotellaan, että satoa tulee. Kiitos kysymästä. Toivottavasti teillä on menestynyt yhtä hyvin. Sitten meillä oli kysymys, miten sienten kasvu onnistui. Voidaan käydä katsomassa, mitä niille kuuluu. Käydään, joo. Niin, mites ne meidän sieniviljelmät oikein voi? Onko satoa tullut? Taisi olla kysymys. Nythän me vasta viime keväänä ja viime kesänä ympitettiin nämä lehtipuun pölkyt ja nämä on täällä varjosassa kosteessa tontin kulmalla odottamassa sitä, että tulisi lämpimämmät kelit ja tämä sienirihmasto, jota näissä ympeissä olisi, niin alkaisi sitten toimia niin, että sieniä putkahtelisi täältä rungosta kuin sieniä sateella. Näissähän oli yhdessä rungossa muistaakseni 50 sieniymppiä, eli reikä porattiin ja se ymppitappi lyötiin sisään ja pantiin vaha päälle. Jotenka tämä sientenviljely ei ole mikään hätäisen ihmisen puuhaa, että tässä pitää odottaa se vuosi, ehkä jopa 2 ennen kuin sieltä alkaa sieniä tulee. Kyllä me tänä kesänä toivotaan, että näistä pötiköistä niin ruokasientä alkaisi tulla. Näitä voi välillä sitten käydä kastelemassa, jos on pitkiä kuivia kausia, että saa kosteutta myöskin tää pölkky. Kysyjälle vaan tiedoksi, että vielä ei näy sientä, ehkäpä syksyllä sitten. No sitten on kysytty, jotenkin mä fiilailen tätä kysymystä ehkä tämmöisenä kompostihulluna, että minkälaista multaa käytätte mieluiten? No, mehän ollaan kaikenlaisen mullan suurkuluttajia, siis multaa kuluu uskomattomia määriä. Joo, tietysti keväällä kun alkaa taimitusajat, niin joudumme käyttämään kaupan pussimultaa, ei siinä mitään. Niin, no käyttötarkoitus tavallaan määrittää pitkälti, että ja vuoden aika. Kylvövaiheessa käytetään kylvämultaa, koska se on taatusti hygienistä, eli siellä ei ole mitään muita bakteereita ja kasvuhäiriöitä mahdollisesti aiheuttavaa. Sitten toki pussimultaa, mutta kaikkein mieluiten käytän oman kompostin tuotosta. Niin, kyllä täällä on tänäkin keväänä jo kottikärryssä sotkettu hiekkaa ja kompostia ja pussimultaa sekaisin. Ja kananmunan kuoria, mistä saa kalkkia. Ja kyllä se näin on, että pussimultaa valitettavasti se on semmoista aika ohutta ja lurua, että tuntuu, että se niinku katoo sinne maahan. Se on ruukkuistutuksilla ja tällaisille, mutta jos tarvitsisi koko kasvimaa esimerkiksi laittaa pelkällä sillä, niin ouch. Siinä on myöskin aika paljon turvetta.
Että suosittelen kyllä, että jos on pienikin mahdollisuus, että sinne pihan perälle jonkunlainen komposti mahtuisi, niin eloperäinen aines maatuu yllättävän nopeasti ja siitä saa aidosti ihan älyttömän hyvää kasvupuustia ja se hoitaa sitä maaperää, koska maaperää meidän pitäisi hoitaa eikä niinkään kasveja. Kyllä. Että Meidän onnihan täällä maalla on, että meillä on kompostoiva ulkohuussi, johon menee kaikki jätökset ja jätteet sitten ja sitten ne siirretään sieltä jälkikompostiin ja sitten vuoden 2 päästä niin siirretään se kasvimaalle kyllä, ja kukkapenkkeihin. näin on. Mutta niin kaikkea kannattaa käyttää ja ehkä semmoinen sekoitus on tässä hyvä, että jos sitä pussimultaa voi pikkasen rikastaa jollakin, niin esimerkiksi semmoinen helppo kompostivinkki, että jos tulee syksyllä paljon lehtiä, niin mustaa jätesäkkiä, jos saa vähän hiekkaa sinne väliin, niin sen kun sulkee, niin vuoden päästä, jos ei ole tammenlehtiä, jotka maatuu älyttömän hitaasti, mutta normaali puulehdet maatuu ja siitä tulee tosi hyvää. Joo, että eikä vaadi edes kompostia. Joo, kannattaa siis multaa itse valmistaa. Joo. Tehdä sekoituksia ja siitä saa ihan eri rakenteista ja pysyvämpää tavaraa kuin sit pelkkä niin kuin pussimulta. Sitten kanat on kiinnostanut kovasti. Miksi päätitte ottaa kanoja ja eikös ne ole työläitä ylläpitää? No jos nyt vastataan ensin tähän, että miksi päätettiin ottaa kanoja? Niin, kokeilun halu. Kompostimulta, kananmunat. Niin, kyllä ne... Aika. Niin, mun täytyy ehkä sanoa, että mä oon fiilaillut vuosia ehkä tämän kesäpaikan hankkimisen myötä siitä, että voisi olla tällaisia kotitarve-eläimiä, jonkunnäköistä omavaraisuusasiaa. Ja kanat on äärimmäisen, mun mielestä ne on hauskoja, ne on kiehtovia ja ne on hirvittävän hyödyllisiä. Eikä pelkästään just niiden munien kautta, vaan minä arvostan myöskin sitä kanan kakkaa, mitä ne tekevät näin niin kuin kompostointimielessä. No täytyy myös sanoa, että se on aika rauhoittavaa katsella niiden touhuja. Kanat on tosi aktiivisia ja kuopsuttaa ja ääntelee tuolla, niin sekin on yksi kyllä. Niin, kenelle mä totesin, että menee kategoriaan, että virtaava vesi, nukkuva lapsi, palava tuli ja kanan kuopsuttelu. Kaikkia näitä jaksaisi tehdä niin kuin loputtomiin seurata. Ja sitten tietysti nyt näin korona-aikoina niin aikaa on. Kyllä. Ja voidaan tehdä etätöitä, niin siinä samalla saadaan kanatkin hoidettua. Niin, siitä ehkä päästäänkin tähän, että eikö ne ole työläitä ylläpitää, niin en kyllä missään nimessä kategorisoisi työlääksi, että se tärkein asia kanoissa on, että niitä ei voi jättää päiväksikään keskenään, eli kerran päivässä. Kanojen hyvinvointi täytyy varmistaa, niille täytyy laittaa vedet ja ruuat ja kerätä munat. No varsinkin se munien keruu on tärkeää, että meillä on 6 kanaa, niin ne munii 6 munaa päivässä, että sitten munintapesät täytyy olla munintakunnossa, eli ei siellä niitä vanhoja munia saa olla tiellä. Joo, ei. Ja aamupäivisin ne munii, eivät siis ihan aikaisin aamulla, mutta sillain noin 10 aikaan siellä on ensimmäiset munat ja siitä noin parin tunnin kuluessa on kaikki kanat muninut. Meillähän on täysin verkotettu kana-aitaus, myös katto on verkotettu, eli sitten kun on nukkuma-aika, niin kanat ihan omatoimisesti kipuaa nukkumaorsillensa nukkumaan. Joo, kanalla luukku on koko ajan auki, eli he saavat itse valita, että milloin menevät sisään ja milloin ulos, mutta se on jotenkin liikuttavaa, että eilen katselin kellosta, että noin 22.20 olivat kanat sisällä ja orrella, ja sitten kun aamulla heräilin tässä 6 aikaan ja kävelin, niin siellä ne jo kuopsutteli pihalla, ja ne on viikossa, nämä on tällaisia siis ruskeita brown neck hybridikanoja, joka on lukemani perusteella kaikkien nopeimmin kesiyntyvä rotu, niin ne oikeasti tunnistaa, ne tulee sua vastaan tuolla kanalan kulmalla. Ne on tosi uteliaita. Ne sillä putkuttaa sulle, miten sitä ääntä voisi kuvailla. Ja sitten se munintakaakatus on myöskin, että niillä on erilaisia ääniä, hirvittävän kiehtovaa. Ja meidän lapset on täydellisiä kanojen hoitajia, että he niin kuin nauttii siitä, että mikä kukakin siis työlääksi näkee. Itse en näe tätä ollenkaan työläänä. Ei se ole kova homma kerran päivässä viedä niille vettä ja ehkä ruokaa. Ruokaa nyt ei tarvitse edes kerran päivässä. Hyvin vaivattomia mun mielestä. Joo, ja nyt kun kanat on ollut noin viikon, niin tuossa viikon kohdalla sitten vaihdettiin ekaa kertaa niille
kuivikkeet sinne kanalan pohjalle, että me ei nyt kesäaikaan ole ajateltu mitään kestopehkuja tai sen kaltaisia käyttää, että purut pois ja uudet tilalle. Ja Näin on. aika siistiä siellä kyllä oli. Ja lapset tykkää hoitaa myöskin niitä. Eli siis ei se meille ole työlästä, lapset tekee. No, huvi ja hyöty, se ehkä tässä kanalassa Joo, yhdistyy näin kivalla on. tavalla. Sitten oli puutarhahommista ja projekteista ja relaamisesta. Aina meiltä aika ajoin kysytään, että No varsin kommentoidaan, että ettekö te lepää koskaan. no, niin kuin näkyy, niin tämä kysymys herättää hilpeyttä. Itsessäkin myönnän, tuttavani kutsuvat minua lempeästi lempinimellä Hulluhenni. Johtuu ehkä siitä, että melko tarmolla niin kuin näitä hommia täällä niin kuin tulee tehtyä. Mutta kyllähän me levätäänkin. Joo, ja huhti-toukokuussa niin on ennenkin sanottu ja kerrottu, että silloin tehdään ne suurimmat työt, työläimmät työt Ja pois kaivuuhommat, alta. mitä ei oikein tavallaan kannattaa ymmärtää se vuoren kierto, että kaivuuhommia ei kannata tehdä keskellä kesää, kun se kasvu on niin tiukassa, niin siitä tekee tuplasti raskaampaa itselleen. Ja kyllä näissä puutarhahommissa on vähän se, että keväällä pitää kylvää ja istuttaa ja uudet kasvit ja muut niin laitetaan kesän alussa ja sitten itse asiassa nautitaan ja vietetään sitä kesää ja ihaillaan sitä kasvua ja odotellaan sitten syksyn sadonkorjuuta. Niin, ja seuraava kukkalosta ruuhka tulee siihen heinäkuun loppuun, kun sit sato alkaa tulla kasvimaalta ja sitä sitten säilötään ja eri tavoin niin käytetään. Niin. Joo. Ja syksyllä on sitten omat prokkiksensa ja pois laittamisensa. Niin, ei me olla koskaan oltu sen tyyppisiä ihmisiä, että me ihan hirveästi nautittaisiin tuolla aurinkotuolissa löhöilystä. Että me lähtökohtaisesti rentoudutaan tekemällä, että ei se ole sellaista työtä. Niin. Se on tosi tärkeää. Että, niin hullulta kuin se kuulostaakin, niin me siis levätään töitä tehdessämme. Kyllä. Pää lepää. Kyllä. Aikaansaannos näkyy just siinä omissa käsissä ja se on Joo. niinku hienoa. Mutta välillä on viikkoja, että ei tehdä kyllä puutarhassa yhtään mitään. Joo, ja pakko sanoa, että välillä on projekteja, jotka maistuu ihan kauhealle. Siis et ei todellakaan jaksaisi, ei huvittaisi, mutta on Niin, niinku tehtävä. jos on aloittanut, niin kyllä se pitää pois siitä silmistä saada. Niin. Et kyllä sekin on Joo. hyvä ymmärtää, että ei kaiken aina tarvi ollakaan kivaa, mutta pääsääntöisesti kun on kivaa. Ja usein Niin. puutarhassahan voi valita. Niin Et on voi. jotain juttuja, mitkä täytyy tehdä, mutta on paljon mitä voi valita. Ja sitten voi ja pitää hyväksyä, että ei se puutarha koskaan Ei ole ikinä. valmis. Ei se ole koskaan valmis. Ihan kaikille tiedoksi, niin vaikka kuinka luulette, että se tulee valmiiksi, niin ei se tule. Joo, ja me tehdään kuitenkin itsellemme, että me ei pyritä tekemään mitään niin kuin mallipuistoa tai säntillistä. Ja sitten kun me arvostetaan tämmöistä luonnonvaraista ja luonnonmukaista, niin se myöskin tarkoittaa sitä, että kyllä se puutarha saa muotoutua tietyllä tavalla myös itsekseen. Ja meille jokainen rikkaruoho kukkapenki, se ei ole kauhistus. Että tietysti niin kuin kaikki järkevässä suhteessa. Niin, ja kaikki ei aina mene niin kuin sä toivot tai haluat tai kuvittelet. Että toi luonnolla on aika iso merkitys, että miten hommat lähtee kasvuun ja menestyy. Joo, ja voisin sanoa terkkuja tuonne naapuriin Markulle, että miten se menikään, että piruko näitä pensaita pitää joka vuosi siirrellä. Että Se vaan tuntuu olevan, että ne tuppaa kasvamaan ja leviämään ja sitten niitä siirrellään. ja mielipiteetkin voi muuttua siitä, että mitä Joo. haluat, missä on. Että puutarhahulluus on ihana harrastus ja äärimmäisen tarttuva sellainen. Joo. Mutta ei näitä pidä liian tosissaan ottaa, sit rupeaa hitsaamaan ja ahistamaan, että rauhallisesti vaan. Joo, ja jonkun vuoden voi ihan hyvin niin kuin relata. Kyllä. Mekin relataan, uskokaa vaan. Kyllä, välillä on touhukkaampia vuosia ja välillä ei. No sitten oli oikeastaan, jos palataan tähän YouTuben maailmaan, niin oli siitä, että mitä puutarha-aiheisia kanavia seurataan. No niin. Meillä taitaa Henni olla se, joka seuraa varmaan kaikkia maailman puutarhakanavia. No en tiedä. Mä oon kattonut Yrttimäkeä ja sitten aina Hennin mukana niin itse seuraan muita kanavia, mitä sitten löydetään ja Henni löytää ja keksii ja sitten mielenkiinnolla hyppään Hennin kanssa katselemaan, mutta mä en niin aktiivisesti itse seuraa useita kanavia. Että mä en myöskään säännöllisesti sillä tavalla, että mä jokaisen jakson katsoisin, niin seuraa kanavia ihan vaan sen takia, että ei ehdi.
että mä oon töissä ja pihalla ja puutarhassa ja näissä menee sen verran, mutta kyllä mulla on muutamia, mitä tulee katsottua. Kanavia, joita mä katson, niin ei myöskään välttämättä suoranaisesti liity puutarhahommiin. Niissä voi olla vähän omavaraisuutta, vähän näitä kotieläinjuttuja ja erinäköisiä ehkä inspiraatiomielessä. Ja sitten se, että mä googlaan tarpeeseen. Eli mä YouTubeen menen, mä etsin jostain aiheesta tietoa, että mä löydän jonnekin kanavalle. Ja mä saatan sitä jonkun aikaa seurata tai katsoa sen yhden kanavan. Mutta Justin Rhodes on semmoinen ulkomaalainen kanava ja Traditional Homesteading, siitä tykkään. Ja kotimaisista, no kyllä mä oon Olli Leppisaaren videoita välillä katsellut, terkkuja sinnekin. Ja mitäs muuta? No Anniina Jalkasta jossain vaiheessa silloin. Talasbuuan on kiva, että paljon löytyy hyviä kanavia ja inspiraatioita. No tanskalaista maajussia noin telkkariohjelmista. Joo. Mutta se nyt ei ole YouTube-kanava sinällään. Joo, ei. Ja Puutarhakausi, se on niinku Yle Areenasta muistaakseni löytyy, jos puutarhaohjelmien puolelta puhutaan. Meillä tosissaan aika paljon menee sen kulloisenkin aiheen kautta sitten. Että. Mä oon ollut aina vähän semmoinen itseopiskelija, että ensin mä oon koulunut kirjastot ja nykyään sitten menee enemmän sitten siihen, että kone auki ja Google laulamaan, niin sieltä löytyy mitä tahansa tietoa sitten. Mutta hei, kiitos kysymyksistä. Kiitos kysymyksistä. Laittakaa sinne alas kommentteja ja voi tosiaan laittaa myöskin Instan kautta tai vaikka sähköpostilla. Ja tilaa kanava. Niin, tilaa kanava. Ja hei, kiitos kaikille. Kiitos. Meille on tullut tosi paljon uusia seuraajia ja on älyttömän ihana itse asiassa lukea niitä kommentteja. Jos tuntuu siltä, että arastelee jättää, niin tiedättekö, että se on lämmin läikähdys meille, kun me saadaan kommentti. On se sitten niinku toive tai joku. Meille saa sanoa, että ei noin tai että antakaa sitä rakentavaakin palautetta. Ja sitten toisaalta niin kun, mehän halutaan tehdä tätä, että tässä on kuitenkin jonkunnäköinen vuorovaikutteisuus. Kyllä, se on tämän homman suola. Niin. Toivottavasti vastaukset oli hyviä. Kysymykset oli ainakin. Me lähdetään jatkaa nyt puutarhahommia tälle päivälle porkkanan istutukseen. Näin tehdään. Kiva. Moi moi! Moikka!